Virallisesti, hei! Huomenta kaikille. Mä heräsin ihan vähän aika sitten. Ja nytten mä syön aamupalaa. Me mennään Särkänniemeen. Me mennään Sofian kanssa. Ja tänään on oikeasti niin kiva päivä. Tuo ulkona sataa, mutta se ei haittaa, koska mä näen vihdoinkin Janninan. Ja me ollaan tunnettu päälle 3 vuotta, mutta me ei olla vielä kertaakaan tavattu. Ja se on vähän outoa, mutta nyt me tavataan. Älä nyt kun enää oikeasti hieno. Mä oikein tykkään näistä. On vähän musta tuolla. Ihan vaan. Jee, vois pinnera. Jee, sain puheille. Mä oon teille mitä. Mä nyt lähden tällä karkuun. Hei. Mitä kello on? En tiedä. Katso. Ei oo puhelinta. Siihen on väritykset parhaimmillaan. Oh. Tydy. Mä väsyttää ja otan nukkua. Älä kuvaa mua. Fuck you. Kato, tänne sais tuoda lemmikkejä. Vau, lemmikkieläimet auton takaosaan. Toi on mun spinner ja toi vei sen. Mä en usko tänne tästä. Tää on oikeesti niin paljon. Dance and play the part if that's what you ask. Give you all I am. I can do it. I can do it. I can do it. But I'm only human. Me käytiin MotoG:ssä, sit me ollaan oltu Hurrikaanis. Niin, mikä se on se sininen tyrskyssä 2 kertaa Pinjan kanssa. Yeah. Ja me löydettiin toi. Joo. Ihan jees. Ja nyt me mennään vaihtaa tän housut. Koska leggingsit ja ne on märät. Tietää mitä se tuntuu. Joo. Tää on niin unia. Pelottavaa. Niin, oh my god! Jammi on täällä. Mä saan suolaa tänne. Ui, menis tää näin nopeasti? Joo. Okei. Okei, cool. Paikka. Me ollaan siis syömässä jossain, mikä tää paikka on? Pizzeria Pelle. Ei, Pizza Pelle. En mä tiedä, joku tollanen. Ja nää on ihan ok. Moi kaikki Pinjan katsojat. Tilatkaa Pinjaa, kommentoikaa tähän. Ja joo, moi! Jannina meni tähän tornadoon ja meinattiin pakottaa. Täällä saattaa. Tää on ihan sikakylmä. Mä kuvaan kun Jannina tulee tuolta. Se on ihan hullu. Näin. Nyt odotetaan kun se tulee tästä. Oikeesti miten joku uskaltaa mennä noihin ääniin? Kysy Jannina kun se tulee tuolta. Mun tekee mieli jotain karkkia. Tuleeko? Mä ostan jos... Joo. Mennäänkö seuraavaksi ostaa jotain? Tuolla se meni! Mä en nähnyt! Mä näin Janninan housut. Tää oli kyllä vähän tuolla blum. Tällä menemme. Kyllä. Wow. Eikö se tuu se kohta kun toi se, joku seinäjuttu tai Joo, tulee se seinäjuttu. Hyi. Mä oon kuitenkin sillä puolella. Mä haluan mennä siihen, mä tykkään tästä. Joo, ei kiitos. Mun kamera tikkas. Oh my god! Hei, kun otettiin kuvia. Mä ostan muumit. Mä haluun kyllä käydä hypessä. Mä oon uhkarohkee. Niin oot. Käydään noissa pysmän polkuissa. Me mennään Angry Birds puistoon Sofian kanssa. Joo. Me mennään sillä väliin. Nam. Okei, mä varastin Pinjan kanavan.
en kanavaa, vaan Komeran. Ja me ollaan nyt täällä Näsinellä. Minä varastin nyt kameraan. Ja mulla on joku minttusuklaa ja täällä on jotain. Mä en osaa oikeesti vlogata. Saatko tätä suurennettua? Joo, tästä. Niin sit takaisin. Okei, mä suurennan ihan. Tää ei nyt oikein toimi. Mitä täällä on? Mennään nyt tyrskyyn. Nyt sattuu korna. Can you wave? Can you dab? Can you pop it up and stab? Me ollaan nyt käyty monessa laitteessa ja Janniina meni nyt tohon hypeen ja me venataan sitä, koska me ollaan nössejä Sofiankaan. Jee. Me ollaan täällä sellaisilla keltaisilla jutuilla. Mikä on ollut tähän mennessä paras laite? Tyrsky. Hype jääksä. Haivoltake ehkä tai tyrsky. Tai Tyrsky on paras. tultiin syömään, tai syödään nyt bussipysäkillä.